Oi länsituuli saavui jälleen, ja lämmin viesti tälle tuo. Ikkulaan ystävälleen monen kuiskaavan, kun syksy ikävälle jäästuu. No sukunimi on. Tämä on härmäläiskauhualainen nimi kyllä tämä Orremaa. Että täällä härmästikin on Orremaita ja ne on ainakin kaukaasta sukunimia. Tuli mieleen tässä yksi juttu, että mä en tiedä onko se härmäläisille liiankin tuttu kuin kauhualaisille. Se on hyvä vitsi. Tietenkin kaikki sen verenottopaikka jutun. Joku ei tiedä. No kerran niille, jotka ei tiedä, niin täällä Härmässähän oli ennen, silloin kun oli höyryveturien aikaa, niin oli ne höyryveturit tankkas vettä tietysti, niin Härmän asemalla oli se sellainen tankkauspaikka. Niin kerrankin matkustajajuna lähestyy Härmän asemaa ja konnari oli härmänäinen tietenkin, niin kun se juna lähestyi sitä asemaa, niin kuulutti, että Härmä, verenottopaikka. Siellä oli myös kaunus, oli ollut helsinkiläinen. Hieno rouva, joka oli kauhistunut. Herran Jumala, nytkö se teurastus alkaa? Jonen kanssa tosiaan me ollaan vanhoja tuttuja. Soitettiin viimeksi vuonna 1979. Se oli viimeinen keikka pitkään aikaan. Sulla oli aika traaginen tapaus. Terve. Me oltiin tuolla Isosantis keikalla ja siihen aikaan tehtiin aina sellaisen kuukauden sopimuksen, että oltiin 3-4 iltaa viikossa. Se oli perjantai-ilta ja mä menin sitten Kauhovalle kotia yöksi. Niin silloin lauantai-päivänä sitten Kauhovalla lähdettiin isän kanssa autolla ajelemaan, mun autolla ja testaamaan mun uutta autoradiota. Se oli kuplapolkkari. Siinä sitten nyt vaan lyhyesti tämä sanoin, ettei tuu tippa silmään, mutta meillä tuli tosi paha kolari isän kanssa, että isä kuoli siinä ja paikka oli niin sitten uusien vuosi siinä. Ja se oli tosiaan viimeinen keikka meillä Jokenkaan sitten pitkän aikaan käynyt keikalla, mutta sitten taas kun rupesin käymään, niin molemmilla oli omat korvat ja niin poispäin. Mutta tässä alkuvuodessa nyt pistettiin hynttyyn taas yhteen, että voisi keksiä jotakin tässä musiikin saralta. Ja ihme ja kumma, kun mentiin treenikämppään ja molemmilla oli kitara, niin ulkopuolisista tuli aika monta kappaletta, vai mitä Jokki? Näin kävi. Ja Jokki on hyvä kaveri ja hyvä soulmies. Sen kanssa tulo tosi hyvin toimia. Eihän härmäläisellä kauhoalaisella koskaan mitään kränää ollutkaan. Ainakin kauhoalaisia on lapualaisella. Ainakin jääkiekkomaksi. No, ainakin tämä yleisen joukossa on vähintään yhtä kova maksi kuin siellä kaukana. Tuli meillä tässä Mustasaaren naapurista, kun sä sanoit, että puhunko mä yhtään, tai pidänkö mä yhtään ruottikurssia täällä, niin voisin mä saa sen lyhykurssin pitää. Ja mä radios vein näitä aikamoinen 10, niin se ei ollut pakkoruottia, se oli puolipakkoruottia. Kerrotaan nyt yksi sellainen juttu, joka liittyy tähän ruokailuun. Se on sitten kertoa ennen ruokailua. Ja kun se on ihan kristillinen tasajako ruottiksi. Aloitetaan tämä niin kuin ne ruottitunnit yleensä vaan alkaa tällä radiossa. Että silloin on, että tää on pomppa port, sitta kun sai tulla jotain paraa. Ja hän näin rupihin retkottaa. Ja tällä kertaa tehdäänkin sitten kristillinen tasajako, kuinka se tehdään ruottiksi. Suomeksihan se menee niin, että mun suuhun, sun suuhun, sen suuhun, meidän suuhun, teidän suuhun ja niiden suuhun. Ja sitten samma på svenska, eli i min mun, rin mun, hans villaila, hennes mun, vår mun, er mun, reeras mun. Ja kun isuaineenkin pitää saada, niin se on silloin i mun.
Ja kerran vielä alla flikkaana poikkaana Smolan, Oosulan kokkenpyy, on kikkenpyy. Rimmun, rimmun, asvillaiva, hennesmun, vuonmun, eemun, reerasmun, ja mun. Mutta antakaapa isua, kun iso isänkin pitää saada. Kun iso isä on nukkunut kaikki ruotin tunnit kersassa lähtien, niin se on vähän vaikeampaa. Mä en muista, kun ne tuolla loppu, se oli ihan aseman pitoa loppu. Hyvin sä muistit, Olli. Ja kyllä tuli tällainen kylmä nauru loppuun, eli Kalson siellä. Kerrotaan sen verran se kylmä, että sitten Kalsonhan, sen kaikki tietää, että se on Kalson. Mutta mikä se Kalspulis on? Kalsan on kylmä ja puli on liekkiviinaa. Ja puli son. Son on myös laulu. Kalspulis on, se on kylmä liekkiviinalaulu.